Tämä on Viini TV, juoppohulluvastine Etelä-Afrikan totuuskomissio. Olen menossa mukana Arto Viinipiru Koskelo, Chances, Evil Chances, Rainer sekä Ilkka Stadinfriiru Siren. Stadinfriiru, mitä mäkin? Sinulla on vettä, jos et huomannut. Mitä voitaisiin vähän summata? Tätä on ensimmäinen Viini TVn kokonainen kalenterivuosi. Jipi! Wihyy! Ja tässä on tapahtunut kaiken näköistä ja voitaisiin vähän keittää kasaan tätä, että mitä on tapahtunut vuoden aikana. Onko Suomen viiniskelissä tapahtunut mitään? Ei mitään. Ei mitään. Hyviä baareja, viinibaareja on tullut muutama kappale itävaltalaista. Ja... Joo, siis Susi plus Wine ja Ahjo, sitten on käynyt. Sitten jotain uusia blogeja tullut. Tuntuu, että skene on menossa kyllä eteenpäin siitä huolimatta, että Arkadia meidän politburo edelleen on taatumusten voimien hallussa. Ja siellä myös Viin TV yrittää pikkusena miehenä kapinoida sitä vastaan. Ehkä joku päivä jotain muutosta tapahtuu, mutta... Ehkä joskus Suomessa vielä liikkuu henki vapaasti. Kyllä. Hei, mun piti kysyä sulta, nyt oli tää läppä tossa joulu ennen. Nythän siis vatsa on täynnä kinkkua, ohoho! Vitut on, nyt on joku joulukuun 19. päivä. Anyway, niin tossa oli just lehdessä eilen läppä, mä en tiedä näit sä sitä, ministeri haluaisi bag-in-boxeihin, laatikkoviineihin, tämmösen mittarin, josta sitten aikuinen ihminen näkee, että kuinka monta lasia hän on nauttinut. Mun mielestä on ihan... loogista. Mä en ymmärrä, miksi tätä ei ole aikaisemmin keksitty. Kyllä mä ainakin haluaisin. Kun suomalaiset varsinkin on tää, kun menee ulkomaille, niin ulkomaalaiset ei ymmärrä tätä, että me lasketaan, mitä me juodaan. Tiedätkö, parhaat läpät tulee aina sitä niin dagen efterinä, kun se on totta. Puhutaan, että muistatko, kuinka paljon me juotiin, ja ruvetaan laskemaan, että joo, että me otettiin pari shottia Jägeriä, ruvetaan oikeasti niin listaamaan, että Suomessa on varmaan ainoita, jotka tekee tätä. Mä luulen, että se oikeasti, lähdetäänkö impivaaralaiselle ministerille terkut, että saisiko vielä sen tehosuhteen jotenkin kirjoitettua siihen etikettiin, että kuinka paljon saa baksilla volttia? Et varmasti tietää. Vittu, se olisi hyvä. Kyllä. Nyt oikeasti joku siellä, joka katsoo, jolla on jotain niin kuin päätäntävaltaa näissä omissa, niin nyt saman tien, koska mä haluan tietää, että kuinka känniin mä pääsen ja millä nopeudella. Jes, koska sitähän hei viinikulttuuri on, koska se on ihan sama asia kuin viina ja koko homma. Hei, terkut sinne ministerille, niin se ei mun mielestä ole kauhean hyvä idea ihan senkin takia, että joku ne mittarit valmistaa todennäköisesti Kiinassa, niiden liimaaminen siihen pakettiin maksaa varmaan 1,5 euroa, se on kaikki pois suomalaisesta kansantaloudesta. Meille yksinkertaisesti tulee kalliimmat viinit ja kukaan siitä mitään ei opi. Mä en ole osaa puhua noin hyvin, mutta mä voisin näyttää mun mielipiteeni siitä. Kuten huomaatte, mulla on siis tykit jalassa. Ehkä saatatte tietää, että tää kuvataan mun kotona. Eikä aina jaksa pistää housuja jalkaan, kun nää kaksi tulee. Kameramiehelläkin on tykit jalassa. Mä en tiedä, Ville, pystyt sä vilauttaa koipias. Arttu, nyt vähän ei kuulu meidän bändiin, mutta mulla on yksi sana sulle, Brazilian Wax, takapäin. Sitten tulee erikoisjakso muuten myöhemmin Brazilian Wax. Sitten kun sun digitit päälle, näyttää hyvältä. Miksei. Hei, juodaanko me tänään jotain, mun suuta rupee kuivaa? Joo, siis uusi vuosi. Tällä kertaa me ei valittu ikään kuin mitään niin kuin parhaita viinejä, vaan nyt vedetään 3 kuohua ja katsotaan normaalista. Katsotaan, tykätäänkö me niistä vai ei. Kuulostaa hyvältä. Mitäs sulla on siellä? En mä tiedä, lähdetäänkö tosta vaikka liikkeelle. Okei. Okay. Avassa, kun mä ikinä osaan. Italialaiset kuohuviiniä, Rotary Reserva, joka tulee sieltä Alto Adigen pohjoisen maakunnan eteläosasta. Mites italialainen kuohuva nyt ei ole kauhean iso skene. Francia Corta aika feimi, mutta sen jälkeen ehkä näin. Mä meidän montas pulla meillä on? 3. Mulla on 3 yritystä osuu Villeen. Mä en ole ikinä onnistunut siinä. Katsotaan. Kato perkele. Sohvalle. Ulkona on ehkä joku 15 astetta pakkasta, mutta meillä on silti lämpimät kuohuvat näköjään. Ei se että mulla on villasukat, niin se sopii myös. Voitais rupea myymään tämmöistä swaggia Viini TV:n sivuilla, että jos kuohuu yli, voitte ostaa tämmöisiä hienoja villasukkia, niin voitte niillä pyyhkiä. Kukaan sitten ei ostaisi. Tämä on tehty samppanjametodilla, eli sama tuotantomenetelmä kuin samppanjassa, rypäleetkin on itse asiassa sama. Muistaakseni pääosin chardonnayta ja sitten pinonuoria 10% messissä. Okei. Okay. Tyyppä taas, mikä on setti. Ja 06, niin kuohuviiniksi on suht kehittynyt, koska se on 4 vuotta vanhaa. Totta kai samppanjan sekoituksissa on paljon vanhempaakin viiniä mukana, mutta jos ajatellaan peruskuohuvaa, niin yleensä juodaan aika nuorena. Prosecco ikään kuin sellainen juoma, joka kannattaa kiskasta ennen kuin se on vuoden ikäinen, niin se on parhaimmillaan siellä. Oliko se siinä? Se oli se viallinen osuus. Mitäs, sano kun sä oot tämmönen viiniasiantuntija, niin paljastella hintaa. Paljastella hintaa. Mun mielestä 12
90 tai jotain sinne päin. Mutta se pannaan tuohon ruutuun kuitenkin myöhemmin. Okay. Ville voi tsekkaa se alkosivulta. Lämmitetään on kuin saatana. Tietenkään viitsi nyt viilentää näin. Ja. Mitäs pidät? Tuommoista niinku ihan hyvällä tavalla vähän hiivasta makumaailmaa, mitä samppanja kehittyy siinä, kun se makaa liissien päällä, kuten tiedät. Mut mun mielestä vähän vähäisesti... Mä mun karkit, mulla on ollut tosi hyvin karkkeita. Musta vähän vähäisesti hei kupli, eikö? Joo, siis mun mielestä on mitä sanoit, 13 EG, niin sillä hinnalla mun mielestä ihan ok ostos, jos haluu vähän jotain erilaista. Ei oo mukavaa, Ville käski sanoa, että mä saan... Tässä jaksossa sanoa kertakaan mukavaa. Tää ei ole mukava millään lailla, tää on ihan kiva. Tää aromaattisesti pikkasen haasteelle, eli varsinaisesti mitään hirveän runsasta tuoksua sieltä ei lähde. Ja makumaailmakin on suht neutraali. Mutta se ei välttämättä ole kuohuviinis huono asia, jos on kyse maljojen nostelusta sun muusta. Joo, shaipasta. Toimii lämpimänäkin ihan mukavasti. Peukut kolmannella, 1-2. Joo, meni sivulle. Kyllä näin. Sitten meillä on tässä kaksi lisää. Oho, me laitetaan oikeetkin viiniin. Vedetään tää vaikka tää samppanen seuraavaksi. Mikäs logiikka tässä nyt asiantuntijalla on, kun vedetään? Kun tää on punainen tää viini. Okei. Okay. Niin, tätä mulle ei koulussa opetettukaan. Sä et oo käynyt koulua päivääkään. Niin. Laurent Perrier. Ihan feini talo. Mitä spekseen lähtis? Joo, mä yritin vähän googlaa tossa silleen, että olisi jotain oikeesti sanottu vaikka vaihteeksi näistä viineistä. Ei mä oikeesti tiedetä muutenkaan viineistä juuri mitään, jos sitäkään. Ja Googlen voimilla mennään. Mut mä jumituin, kun mä katsoin alkosivulta, tää hinta on ihan vitu naurettava. Tää on kuin 42,5 EG. Joo. Ei mitään niinku rajaa. Brändituote. Ja Villeks päin menen. Paha kun tuo yleisö ei näe, mutta tuo taustalla on peili, niin se on vaikee. Aika jees. Mut kato, ei mennyt matolle tällä kertaa. Eli uusi vuosi vaihtuu juomalla lämmintä samppania. Tai no, en mä tiedä, onko tää lämmiten, mutta on tää 12 tästä ehkä enemmän. Sitten pakko sinne Laurent Perrierin pojille pistää, että tää kartta tässä takaa, että se on aika vitun hirveä. Joo, meitä ei kiinnosta, missä vitun kylässä se oikeasti se champagne valmistetaan. Se riittää, että se on champagne. Mutta tiesitkö, ei kiinnosta. Tiesitkö, että tähän viiniin tulee rypäleitä 55 tarhasta tai tämmöstä kruusta tai kylästä. Se kertoo vaan siitä, että talo ei itse Fakta. Todellakaan kasvata omia rypäleitä, vaan ne ostetaan maailmassa. Riistohintaa maailmassa. Ei se mikään riistohintaa kysy, maksetaan aika helvetin käypä hinta. Samppanjan maaplantti maksaa nykyään sen 1 000 000 euroa hehtaarilta. Rypäleiden hinnat nousee kattoon sitä myöten myös. Ja WinTV perustaa PayPal-accountin, minne voitte pistää rahaa, että joskus saatais WinTV champagnea tarha ostettua. Siihen voi mennä 2240 ehkä, jos otetaan nyt säästää. Kyllä. Tässä on nyt selvästi enemmän tämmöistä tiettyä kermaisuutta tuoksussa, mitä tuossa edellisessä italialaisessa, mutta tyylillisesti aika samanlainen, eli aika hillitty, elegantti, mutta nyt pahteisuus tietenkin korostuu. Niin, mä olisin sanonut just, että tässä, mitä se ero tuosta äskeisestä, että tässä on ensinnäkin jotain hajua ylipäätänsä. Mutta siis tässä on hyvin tämmöistä niin kuin champagnea. Tämä niin kuin ei ole välttämättä niin kuin hedelmäisemmistä päästä champagneilta, että tässä tulee tämmöistä... Niin kuin tästä lankkuosasto hiukan enemmän ehkä korostuu kuin monissa samppanjoissa. Varmasti malolaktisen läpikäynyt. Eli tiettyä pehmeyttä ehkä odotettavissa. Mitäs kun monta champagnepulloa sinulle yleensä menee uutena vuotena? Viimeaikaisin uudet vuodet on ollut niin kuin äärettömän kuivia. Mikä sulla on hätänä? Mua ei kutsuta mihinkään juhliin. No. Yksin kotona vauvan kanssa, niin ei mene hirveän montaa pulloa. Mitä sitä? Mä tein kyllä sen aina pari pulloa menee. Mutta täytyy kyllä ihan sanoa tälleen viinimiehenä, että voisi ehkä enemmänkin tulla nautittua. Yleensä tulee nautittua jotain lämmintä kaljaa ja sanottua 3 kertaa päivän sisällä. Hirveässä kännissä ja sammutaan ennen puolta yötä, niin tää on tää. Herää uuden tatuoinnin kanssa. Joo, yleensä. Mutta ei tää maku on mun mielestä merkittävästi miellyttävämpi kuin toi tuoksu. Jos siinä tuoksussa oli hiukan ehkä ylikorostunut semmoinen tietty voimaisuus tai ylipäätään tammiset aromit, niin maussa ne mun mielestä menee tosi kivasti balanssiin. Ja mä oon itse asiassa yllättynyt siitä, että mä tykkään tästä näinkin paljon. Onko se mukava? Se on oikeasti ihan kiva. Pakko, siinä mielessä B100, että on ihan hyvä champagne, mutta en mä millään pysty perustelemaan sitä 42 euroa, kun oikeasti alkostakin löytyy suht halvemmin, melkein puolet halvemmalla ihan
Paljon Spanier maksaa? Paljon se on, minä vittu tiedän. Siis se pikkupullo vai? No se pikkupullo, sen mä tiedän, mutta se iso pullo, onko se jotain 35-36? Se taitaa olla siinä 30 pinnalla. Mä näkisin, että se on parempi ostos silti kuin tämä, mutta kyllä mä tälle pistän peukun kuitenkin ylöspäin. Mä vittu, siis se hinta on ihan perseestä. Sitä on just tämmöstä keltainen leski keekoilu, tiiätsä, niin kuin, että tämä on paskaa pullossa sitten tyhmät kuluttajat, kun on nimeä. Onko tämä sun mielestä oikeasti huono viini? Ei ole. Mutta sä näet paskaa pullossa. Niin, no joo, no mutta... Niin, onko tämä nyt huono viini vai? En minä vittu tiedä, mutta mä oon pistää vihaksi tommoset överihinnat vaan. Sitten mä en näe mitään muuta sen jälkeen kuin punasta. Okei, mutta nyt sä näet punasta vähän lisää. Lähdetään Espanjan suuntaan. Meillä on tota... Suomen myydyin rosé kuohuva Castel Blanchin Cava Rosado, joka tota, itse asiassa tarina kertoo, että tämä räätälöitiin Suomen markkinoilla. Eli tota, ajateltiin, että tämmöisestä voisi fiski pitää. Kiinnostaa. Tiesikö muuten, että on kommandannut näiden alla? Mä kyllä voin arvata. Voin arvata tuoksusta. Ajattelin, että sä tällä kertaa. Hieman kehittyneitä hiivaisia tuoksuja viiriteemme studialla. Ville, nyt suosittelen varmaan. Arto on tunnetusti. Ai niin, mitä mä muuten teen? Mä tajuun, mutta voi jännittää. Tästä tulee kohta myöhemmin. Osui! Pistetään. Yes! Meni tota, seinän kautta. Kahdesti pomppasi jostain. Olkoon se ikään kuin tämän uuden vuoden ensimmäinen, mutta ei viimeinen. Kyllä. Okei, eli tämä on tota, merkittävästi nyt kivemman hintainen, eli alle 10 lähtee hinta ruutuun. Me on maistettu tätä ennenkin. Sanotaan nyt se suoraan. Ja mä muistan silloin, että mä tykkäsin tästä, mutta tässä on 40 grammaa sokrua, mikä tekee siitä suht makea. Joo. Mutta katsotaan. Täällä oli Suomessa käymässä kyseisen puljun joku, oliko se jopa viinintekijä ihan vaan, oliko joku markkinointi? Taisi olla viinintekijä. Sanokaa nyt reilusti. Tää nauha ei katkenut äsken sen takia, että kameramies ei osaa hommansa. Tota, me oltiin vissiin sanomassa, että Hebo kävi tota, Suomessa. Joo. Ja silloin kuultiin vähän enemmänkin läppää siitä, että tota, mikä tässä on skene. Mutta tosiaan tota, Suomen myydyin Rose Cuomo. Niin eikö se ollut nimenomaan Suomen markkinoille tehty kyseinen viini? No sanotaan se nyt vielä kolmannen kerran. Tämä on oikeasti räätälöity Suomen markkinoille. Ja sitten tuli mieleen, että siis hän teki mun mielestä tämmöisen benchmarkkauksen arvoisen suorituksen, kun hän kertoi näistä viineistään. Siis mä en ole niin, miten se nyt sanoisi, teknistä presentaatiota nähnyt viinistä eläessä, niin se oli todella mielenkiintoinen tapaus. Death by PowerPoint, mutta tosi mukava herrasmies oli. Ja karvan ruuat toimii ihan hyvin siinäkin. Joo, kyllä se. Tota, tuoksussa aika paljon tämmöisiä punaisia marjoja. Se tietty sellainen marmelaadimainen makeus sieltä pistää esiin punaisia marjoja. Vähän semmoista marssilaista meininkiä. Tota, tämän tunnistaa selvästi, että nyt ei ole kyse samppania. Roseesta tässä on se paljon enemmän tämmöistä lämpöä messissä. Pystyt zoomaan mun palleihin muuten. Ei, sulla on tuolla ei se toimi kuitenkaan. Tämä aavistuksen makee, jos yhtään niin pystyisi pitchaamaan teille ja viiniä, niin mä luulen, että itse asiassa aika moni teistä saattaisi tykätä tästä, mä veikkaan. Siis tämä on balanssissa. Tämä on oikeasti onnistunut viini. 40 grammaa sokeri tekee siitä mummakuu vähän liian makeen. Ja sitten tämä ei oikein tiedä, että se ruoan kanssa enää futaa. Joo. Siis tämä on just tämmöinen nautitskulun viini. Varmaan just silleen, kun nostetaan maljaa alkuillasta, niin tota, ei ole mitään safkaa siinä, niin saattaa mennä. Tai ihan myöhäänkin illasta varmasti toimii yhtä lailla. No, ihan hyvä. Kyllä mä voisin. Niin, tämä oli mun mielestä jotain niin alla 9G tai jotain. Se on oikeasti siihen nähden ihan kova setti. Pystytkö sä hyvällä omatunnolla pistää peukkuu ylös tälle vai pitääks? Kyllä mä pistän näin. No mä pistän raakkeelle liekkimäisesti tähän niinku oma vipattavaa sektori, rosvosektori. Me koskaan edes sovittu, että onko tässä niinku hintalaatuisuuden messissä vai ei? Ei sillä ole väliä. Tota, mut en mä tiedä siis, Viini TV vetää tää uuden vuoden tinaten viinillä ja puristelee munkkeja matkalla. Tota, toivottavasti teilläkin on. Puristelee munkkeja? Joo, tiedätkö niitä uskonnollisia figureja, jotka elää sitä sellaista elämää, mihin sä et koskaan pysty. Tota, toivottavasti teilläkin itse kullakin on ratki riemukas uusi vuosi ja liitytte meidän seuraamme tipattoman tammikuun aikana. Lisää matskuun luvassa. Tipaton tammikuun. Hei, jos teillä on muuten ehdotuksia, mitä haluaisitte tipattoman tammikuuna, eli se voi olla joku ihan eri kuin viiniaiheinen, niin tota, pistäkää ehdotuksia, mitä haluaisitte, että me mennään tutustumaan. Voisi olla ihan hauskaa. Ja tota, kai tässä voisi loppukaneettina sanoa, että eiköhän me jatketa tätä häräilyä vuoden 2011 puolella.
jollain kujella. Ville, onko sinulla jotain hyvää lopetusta? Sä haluat sanoa katsojille jotain? Okei, okay, sieltä tuli sormi. Keskisormi. Kiitos ja anteeksi. Ja toivotaan, että tämmöinen ikään kuin vapaamuotoisempi viinikulttuuri jatkaa voittokulkua Suomessa ja päästään pikkuhiljaa pois semmoista Kekkosen ajan traumasta. Me yritetään kantaa kortemme kekoon, mutta valta on lopulta teillä. Eli perkele, tehdään tästä Suomesta parempi paikka elää yhdessä. Hyvää uutta vuotta kaikille. Kippistä ja kulaas. Onko Ville sun lasi jossain? On sulla tuolla lasi tuo. Tuu nyt tähän. Vedetään viime vuonna vedetään. Hyvää uutta vuotta kaikille. Morjes. Moi moi.